Good evening. Hyvää iltaa kaikille. It's a pleasure for me to be back here in Finland. Minulla on ilo olla jälleen takaisin täällä Suomessa. It's been 2 years since I've been here, and it's always a pleasure to come back to such a beautiful place in the world. Siitä on 2 vuotta, kun olin täällä viimeksi, ja on aina ilo tulla takaisin kauniiseen paikkaan maailmassa. I was wondering if you would indulge me for being an American tourist, if I could take a picture of you all. Toivottavasti ette pane pahakseni, että jos käytän jonkun amerikkalainen turisti ja otan. But you have to smile, okay? Yrittäkää hymyillä. Here we go. Smile. What a beautiful group. Kaunis ryhmä. All right, thank you so much. Thank you for being here, and thank you for the opportunity for allowing me to take some of your precious time and share my work for the last 30 years. Kiitos, että olette täällä, ja kiitos siitä, että annatte arvokasta aikaa siihen, että minulla on mahdollisuus kertoa viimeisen 30 vuoden aikana tekemistäni tutkimuksista. I would like to share with you what I refer to as PH Miracle Secrets and the PH Miracle. Kerron tutkimuksesta liittyen näihin 2 kirjaani PH-ihmeestä. The reason it's a PH Miracle because for the last 30 years I very much have been alone on researching the effects of the human cell on a variety of different diets. Se, miksi kutsun tätä PH-ihmeeksi, perustuu siihen, että olen aika yksin ollut tällä tutkimussaralla, jolla olen tutkinut eri ruokavalioiden vaikutusta soluihimme. So having traveled to over 72 different countries and studying the lifestyles and diets and then equating that into the blood, in a relationship of the blood, has been a very unique research. Olen matkustanut 72 eri maassa ja tutkinut erilaisten elämäntapojen ja ruokavalion vaikutusta henkilöihin ja erityisesti sitä, kuinka se liittyy meidän soluihimme ja veremme. There's talk about many diets, high protein, low carbohydrate, high carbohydrate, low fat, low carbohydrate, high fat, many diets out there, but which one works? On olemassa monenlaisia dieettejä, on korkeahiilihydraattisia, matalahiilihydraattisia, korkeaproteiinisia, vähärasvaisia, korkearasvaisia dieettejä ja ruokavalioita, mutta mikä näistä todella toimii? So looking at specific lifestyles and diets and how they've impacted the human cell, particularly the red blood cell, and then also the relationship between the blood and specific illness was of great interest to me. Se, mikä oli hyvin mielenkiintoista, oli seurata ja tutkia sitä, miten nämä erilaiset dieetit ja ruokavaliot ja elämäntavat vaikuttivat soluihimme ja erityisesti punasoluihin, ja kuinka nämä erilaiset vaikutukset punasoluun sitten suhteutuivat erilaisiin sairauksiin. Current medical thought and understanding is you cannot diagnose cancer, such as prostate cancer per se, or breast cancer or lung cancer, by looking at the blood. Nykylääketieteen käsityksen mukaan ei voida diagnosoida eri syöpiä, kuten eturauhassyöpää, rintasyöpää tai keuhkosyöpää tutkimalla verta tai verisoluja. But the blood, as probably the most important organ of the human body, gives us certain impressions and patterns that are very specific to health and wellness and sickness and disease. Mutta veri ja erityisesti verisolut, jotka ovat ehkä kaikkein tärkein elin tai toiminta kehossamme, niin se, mitä verisolut kuvastavat eri tilanteissa, kertovat meille ehkä kaikkein eniten, mitä tapahtuu, kun olemme terveitä tai sairaita. So I am able to see through visualizing the blood and the patterns of the blood conditions that will far precede an MRI or a PET scan.
Eli tutkimalla verta ja erityisesti verisoluja ja kuinka ne mikroskoopin alla näyttäytyvät eri muodossaan, voin havaita muutoksia kehossa jo paljon aikaisemmin kuin ne näkyvät magneettikuvassa tai muissa diagnostiikkamenetelmissä. What I mean by this is I will see the prostate cancer before it's picked up by the PET scan or the MRI. Eli pystyn havaitsemaan esimerkiksi eturauhassyövän jo aikaisemmin, kun se voi nähdä CT:ssä tai magneettikuvauksessa. We will see the patterns in the blood of a precondition for dementia, whether it's going to express itself in Parkinson's or Alzheimer's. Ja veressä voimme nähdä tiettyjä muutoksia ennen kuin sairaus puhkeaa esimerkiksi Parkinsonin tautina tai Alzheimerin tautina. Current medical science does not understand this at this time. Tämänhetkinen lääketiede ei ymmärrä tätä yhteyttä. It relies specifically on analytical blood tests and MRI, PET scans, and CAT scans for diagnosis purposes. He tekevät diagnoosin pelkästään analyyttisen verianalyysin perusteella, magneettikuvan tai CT-kuvan perusteella. There is an easier way, less expensive way, to actually manage your health and prevent the onslaught of any sickness or disease. On olemassa paljon halvempi ja paljon helpompi tapa seurata kehon tapahtumia ja ennakoida elämän muutoksia ennen kuin ne puhkeavat sairauksina. This is by viewing the live blood as if we were looking inside the blood vessel or looking at the way the blood coagulates. Ja tämä tapa on se, että katsomme elävää verta, ikään kuin katsoisimme verta niin kuin se on verisuonissamme. There is more information about this type of testing because we do have trained microscopists here in Helsinki. And where else do we have microscopists? Eli tänä päivänä on yhä enemmän mahdollisuuksia tehdä tämän tyyppistä mikroskopiointia, veren mikroskopiointia eri paikoissa. Eli näissä mainituissa paikoissa, kun hän kertoi, esimerkiksi Suomessa. This type of pre-screening could literally save your life. Tällainen ennakkoon tehty analyysi voi kirjaimellisesti pelastaa elämiä. And I strongly recommend that you look into seeing your blood and the state of your particular health at the cellular level. Ja suosittelen teille lämpimästi, että hankkiutuisitte tähän analyysiin ja voisitte itse nähdä, miltä verenne näyttää